No niin, ja tänään pelataan taas Minecraftia. Sitten toi oli sitten lopettanut 10 minuutin kuvauksen, kun tää vissiin pystyi kuvaamaan 10 minaa. Mutta ei se haittaa, te ette hävinnyt mitään, tos meidän lopetettiin ihan saman tien jälkeen. Niin, ja nyt jatketaan tästä Let's Play. Jätin tähän, pitää tehdä sänky. Örinää kuuluu. Tohon noin sänky. Pistä blokit siihen, sit hakkaa ne pois syödä. Päpkin! Yövalo. No niin. Shing! Minun pyhä paikka. Ja kurvitsakin on jotain kompikeen. Chesti. Tehdään nyt tuplachesti. Arkku. Niin näyttää olevan. Mä vielä pääsee. Kukkaa pois, kukkaa pois. Näin. Näin, jos laitetaan. Kivin miekka. Ja saatana ottaa nää kesken. Noin! Uip! Mulla on vähän spondaa. Täytyy oikein vähän. Ai! Missä mä oon? Tuossa käy aina tolleen, kun sä kato, tai siis, jos sulla on liian matala katto ja sä menet siihen nukkuun, niin sit sä kuolet siihen. No onneksi no voi vittu. Nyt täytyy etsiä se sun talos. No ei sinne nyt oo pitkä matka. Ei sinne pitkä matka 4 tunnin jälkeen. Missä se mun talo on? Ei niin pitkä matka. Onneksi laitoin kaikki kamppeet sinne chestiin. Oi helvetin 16. Kai ne vielä on siellä muuten. Mä tein ne hakuja. Ei. Niin, hyvä huomio. Siellä se mun kämppä. Töröttää. Hei paikalla on vielä. Kato, se on vaan kauhea reikki, mistä palatit pääsee täysin. Kun se luuli. No siksi. Apu! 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 Big! Oh yeah. Here we go. No rehti. Näin. YKK-ne. Vaikeassa. Stop! Shring! Shring! Oi, nehän jäi tänne. Ei sun niin. Älä hoputa taiteilijaa. Älä hoputa! Apu! Nyt mennään vähän hakkaamaan juttuja. Kivet! Mukulakivi, tyhmempää. 8. 8. Kidu. Otamme vähän soihtuja mukaan. Vois ottaa kaikki. Mennään siitä sulle sopivasta oviaukosta. Niin voisiko sun tossa. Viereisessä. Siis se on ihan naapurissa tässä näin. Terve naapuri! Zombi vaan sanoo sen. Nyt Creeper tulee. Okei. No, se oli ihan vitun pitkä. No, mutta katson tästä. Se oli ihan vittu. Sentin pituinen se. Sentin pituinen se. Juholla on sentin pituinen ja mulla on sen pituinen se. No tää vähän omanlaatuinen tyykaiva. Erittäin hauskaa.
5 minuuttia kuva-aikaa. Niin näyttää. Siellä on örinää. Ruuhka on kuin Lontoossa. Me ollaan saakeli Lontoon olympialla äsken. Siellä zombit juoksee maratoon. Ihmisten perässä. Skeletonit ruoskii läpi ihmisiä. Se tuli zombi. Ei tuo. Pystyykö palminereitä muuten ottamaan itsellensä? Ei. Muuta kuin kreatiivisuus. On ihan vitun hauska. Kuuleeko vielä örinää? Joo. Mä kaivin just tälleen nätisti. Hei hiljaa! Siellä oli siis limekin. Saadaan arvokkainta kamaa. Limepalloja. Mitä niillä pystyy tekemään? Pistoneita. Hyvä huomio! Kohta kuuluu ölinää. Mitä? Kaivettiin toisen päähän. Just. En tiedä. Miten me jatkettiin? Tosta. Kivihakku loppuu. Ai haittaa. Ei haittaa. Ihanaa aleita. Pitää tosta. Pieru. Kyllä se haittaa. Mennään tästä. Mennään läpi vaan. Läpi vaan! Enää 3 minuuttia 20 sekkaa aikaa. Eikö siis 3 minuuttia? Nyt on 3 minuuttia 30 sekkaa. Miksi mä tehnyt läpi jo? Ai nyt ei kiitos. Tää on just sopiva nyt, ettei tukitaan tää tästä. Kana! Sama kana! Mutta hän on vaan kasvanut. Se on kananmuna. Oh yeah! I got you. Ja on lautaansa vähän zombikuora. Tää voitais kans tukkia. Ihan hyvä paikka. Mitään ei ole se kaikki kivatteja. Ei, mut siis niin koko... Ei mä halua, että zombeja lähtee sinne toisesta suunnasta. Mun puu ei oo edistynyt vielä minnekään. Sitten on saakeli kriisi. Tehdään kiviportaat muuten tuolla. Kivipallas. What are you doing? Hiljaako nytten? Mikä? Jos sillä. Holle. No tohon. Eiku. Mä en tää kuulta. Kyllä tehdään tässä, että minun ideeni. Se on kummiska kuinka vittu kassasta. Voisiko nyt tää kivirappuna? Tulee yhteisymmärryksen minun kanssani. Dirt. Dirt. Is my best friend. It's my new best friend. Sitä tää tolleen verran. Loppuu kivipalli. Kolme kertaa sanoa. Nyt on kyllä ihan